Marjon nimi, savolainen, helvetin jätkä savolainen. Ja tota, tavoite olisi tietenkin, että lähdetään nöyrätä niin kuin liikenteeseen, että tavoite olisi tulla vaan piru hyväksi. Ja puolitoista vuotta sitten, kaksi vuotta sitten tuli tanssittua Kuuban stailia ja silloin jäi kyllä kipin elämään, mutta ei pystynyt, ei vaan kerennyt harrastaa ja totta, sitten seurannut Salsa Akademia sosiaalisessa mediassa, tuli sellainen kuva, että täällä on tällainen niin kuin Päirälän tyyli opettaa, tietysti toi Elles tai muutenkin tyyli, niin kiinnosti lähteä kokeilemaan. Oikein fiilis, tota, aivot ihan ylikuormittuneet, mutta tota, siis hyvä fiilis.